Mito QV saa uudet koiranluut, eli vakaajan tukitannat tarkalleen ottaen. Unboxataan. Tankkatikku eikä koiranluu. Moi taas. Tänään mä vaihan Mitoon koiranluut. Ja se on ihan sen takia, kun tuossa pihatielle käännyttäessä, kun siinä on töyssy, ja aina kun kääntää vasemmalle, niin sieltä kuuluu semmonen kolahdus vasemmalta edestä. Ja mä en ole aika varma, että se on koiranluut, jotka siellä kolahtaa, koska niitä ei ole vaihdettu. Siellä oli iskarit oli vaihdettu, yläpäät on vaihdettu ja puslet nyt on silmämääräisesti katsottu, että niissä ei ole mitään. Raidetangon pää on vaihdettu, ulompi sisempää ei. Tämä on se helpoin kokeilu, koska nämä ei maksa juuri mitään ja näiden vaihto on oikeasti semmoinen 15 minuutin homma. Me lähdetään kokeilemaan sitä ja toi Alfa Romeo Mitohan perustuu aika paljon alustarakenneltaan oikeastaan täysin niin Fiatin Grande Puntoon ja sen takia ne kaikki osat on myös yhteensopivia niihin. Lähestulkoon kaikki, ihan jokainen esimerkiksi säätyvä alusta nyt ei löytynyt Grande Puntoon, mutta se koko alusta rakenne noin lähtökohtaisesti on Grande Puntosta ja siinä on samat koiranluut. Ja ne ei ole itse asiassa järin kestävät, ne on orkkisosat ja siksi poikkeuksellisesti niin mä ajattelin vaihtaa tähän nyt tarvikeosat, jotka yleisesti ottaen ei ole kauhean hääppöisiä, mutta poikkeuksia löytyy. Ja Aftermarket-valmistajilta tähän ei suoranaisesti löytynyt tyyliin White Lineista vastaavaa, niillä ei ollut tähän sen verran harvinaisempi auto. Niin sitten mennään tämmöisen perinteisen tarvikevalmistajan HD-osalla, joka on tässä. Ja sitten katsotaan mitä sisältää, niin siellähän on koiranluu. Ja se, että miten tää on vahvempi, who knows. Tässä sanotaan, että same product, same durability, new color. Sininen väri on aina plus 5 hevosvoimaa, ei välttämättä kerro sen kestävyydestä vielä yhtään mitään. Mutta lähdetään tämmöisellä nyt kokeilemaan. Se ei voi olla huonompi ainakaan tässä kohtaa kuin orkkisossa. Nämä on alkuun vähän jäykkiä, koska nämä on ollut tuossa paketissa, mutta ne lähtee kyllä liikkumaan sit ihan hyvin, kun vähän antaa voimaa. Verrataan ne tosiaan sit siihen alkuperäisiin, mitkä otetaan pois sieltä. Onko nämä paremmat? Joo, näiden vaihdossa ei ole mitään ihmeellistä. Täällähän on, nämä on yhdellä mutterilla kiinni. Tää on 14 ehkä. Monestihan täällä on kuuskulma tai torksi kanta, millä pidetään vastaan tätä, ettei tää pallo pyöri täällä tyhjää. Tässä ja on monessa muussakin, niin tässä on tämmönen hahlo tässä nivelen juuressa, jolla pidetään kiinni vastaan sit, ettei se pyöri tyhjää, kun sitä avaa ja laittaa kiinni. Ihan hyvältä näyttää. Nämä on vähän tämmöisiä riisitikkuja, varsinkin nämä pitkät mallit. Tässäkin se on hyvin pitkä, jossain nämä on tosi lyhyitä. Mutta se ei sen kestävyyteen vaikuta millään tavallaan, koska ne on nämä pallonivelet, jotka näistä väljistyy ja se rupeaa aiheuttaa kolinaa. Mutta lähdetään irrottaa tuosta nyt sitten sitä orkkista ja viimeiseksi verrataan vielä näiden välisiä eroja vähän. Mennään autoon. Sitten me lähdetään vaihtaa tuohon koiranluuta. Aloitetaan täältä oikeasta edestä. Mä laitan teidät tuohon odottamaan.
Kaikkihan lähtee siitä, että tunkataan auto ylös. Vinkki 4. Äärettömän hyviä nämä tämmöiset nostin tassut. Nämä on Powerflexiltä eli tältä Puslan valmistajalta. Tää on vielä tämmönen, kato, toiselta puolelta korkeampi, niin se ei missään tilanteessa pääse tuohon helmaan. Näitä saa Futurasin verkkokaupasta. Tää on itse asiassa tarkalleen ottaen näköjään Vagin jackpadi, mutta tää sopii hyvin moneen muuhunkin autoon. Kaikissa, missä on helmasta nostettava, eli ei ole nostopaikkaa. Ennen kuin mä nostan ton kokonaan, niin mä löystän vähän noin pyörän mutteri. Helpottaa. Jos ihmettelette, miksi mä vetän tuoraa tykillä noita auki, niin mä yritän, ettei nää kärsis nää hienot punaiset mutterit niin paljon tosta. Toi tykki kuitenkin hakkaa noin aika lailla. Ja suositeltavaa aina käyttää pukkia ton tunkin lisäksi. Eli älkää koskaan, jos menette auton alle, niin luottako pelkkään tunkkiin. Eli siellä on meidän koiran luu. Toinen kiinnityspiste ylhäällä, toinen alhaalla. Ja otetaan vähän valoa kanssa tuohon. Siellä on vähän kuraa. Mutta tossa kuten näkyy, niin tuolla itse asiassa vanhassa onkin 6-kulma. Eli Orkiksessa on nimenomaan 6-kulmalla toi vastakanta. Koska mä en välitä tosta vanhasta yhtään mitään, niin mä ammun ton tykillä irti. Ja kuten näette, niin tää rupeaa kampeen nyt. Meidän täytyy sitten keventää tuolta toisella tunkilla ylöspäin. Niin se helpottaa sitä aukaisua. Mutta se lähtee kyllä tällä esimerkiksi. Noin. Ja sama juttu tonne toiselle puolelle. Nyt mä en kyllä mahdu sillä tykillä vetämään, koska se on tuo takana. Eli mä haen sitten 15 millisen perusreikä. Tässä kohtaa yleensä avaa vähän, niin tää lähtee pyöriä tyhjää tää pallo. Se ehkä pysyy nyt pyörimättä, niin katsotaan, se lähtee ihan näin, ettei tarvitse pitää vastaan. Kyllä se pyörii se pallo. Eli haetaan se 6-kulma. Sitten oikea koko. Taitaa olla tämä. Kyllä. Eli se oli 4 millin 6-kulma. Noin. Siitä se aukeaa nyt. Käännetään vähän puslaa, että saadaan työkalu pois ja se on siinä. Näin. Nyt meillä on se irti, kuten näkyy, niin toi kulma on tosiaan. Tuo vakaaja painaa tässä, kun se on nostettu vaan toiselta puolelta. Niin meidän on tosi vaikea saada tätä pois. Nyt me tehdään niin, että me otetaan tuossa toinen tunkki ja nostetaan sitä vähän sen ripustusta ylöspäin.
Noin, nyt se on ihan irti täältä. Eli helpottaa huomattavasti tätä irrottamista. Siinä on meidän vakaaja. Tai siis vakaajan tukitanko. Tämähän on se ehjä puoli. Eli lähtökohtaisesti tässä ei suurta vikaa pitäisi olla. Jonkun verran löysä. Tästä on tosi vaikea näistä sanoa, että onko siinä niin, tää on vielä löysempi. Tää on ihan letku. Eli tää on todennäköisesti väliä, mutta ne tilanteet on semmosia ääritilanteita. Mutta tää on tosiaan ihan letku. Lähdetään hakemaan uusi. Eli tässä meillä on nyt uusi ja vanha vierekkäin. Mä yritän saada kuvaan samaan aikaan. Niin. Mitä me siitä huomataan, niin se on vähän stydimpi toi pallo. Sen näkee oikeastaan tuolta puolelta paremmin. Niin siinä on vähän isompi toi nivel. Ja siitä se HD-nimitys tulee. Muutenhan nämä samanlaisia riisitikkuja molemmat. Sitten ottaa paikalleen laittoon. Noin. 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 Ja sitten me laitetaan uudet mutterit. Se on kyllä auto-orkesysteemi on parempi. Tuolta on ärsyttävä tulla pääsee tuolta välistä, mutta kyllä sinne pääsee. Vedän tän tykillä. Mulla on vain pitämässä niin. Ja kukaan ei jaksa tässä nilkuttaa. Edes YouTuben vuoksi. Sitten sama juttu alapuolella. Mutteri paikoilleen. Nyt en mahu sillä tykillä nitkuttaa, mutta mulla ei edelleenkaan 15 reikkälenkkiä. Niin vedetään tästä nopeutettuna. Noin. Sitten vedetään momenttiin noin seuraavaksi. Tähän tietopläjäys. Muistakaa aina. Tää ei jää monesti huomioimatta. Jos avataan puslia, ei palloniveliä kuten avattiin nyt, mutta puslia, kumisia tai uretaanisia tai mitä vaan. Kiinteitä puslia ja kiristys aina niin, että auto tunkataan ns. Ajokorkeuteen. Koska muuten se pusla kiristyy väärään asentoon ja sitä myöden se kuluu äärettömän paljon nopeammin plus se ei toimi oikein silloin. Se kiristyy tavallaan niin kuin väärään jännitteeseen. Ja tälleen tunkillani esimerkiksi toisella tunkilla pystyy hyvin nostamaan sen siihen ajokorkeuteen. Mutta tässä nyt ei ole mitään merkitystä palloniveliä eikä puslia. Ja aina kun pusla avataan, niin pyörän suuntaus uusiksi. Tässä ei ole mitään syytä, koska tämä on vakaaja, mutta jos olisi koskettu mihin vaan tukivarren puslaan, niin se on käytännössä ne liikahtaa aina sen verran. Ne on todella pienestä kiinni, niin. Aina pyörän kulmien suuntaus. Me vedetään nuo momenttiin vielä. Noin. Ne on momentissa. Eli siellä on uusi. Sitten oikein momentti vielä pyörän pulteille
110-120 välille. No. Sitten lähdetään seuraavalle toiselle puolelle. Mutta tässä on nyt toinen puoli. Ja tää on aivan löysä. Tää on aivan löysä. Tässä on pieni mahdollisuus. Kyllä tää vaikuttaa ihan vialliselta tämä, että tästä varmaan kolahdus tulee. Tän mennään ihan lötköpötkö. Mutta toinen vaihtoehto on tossa vielä toi. Tai sanotaan, että ainoa vaihtoehto enää, mistä se kolahdus voi tulla. Tuon teet kameran kanssa tuonne lähemmäs. Tuolla oleva alapallo. Se on rasvainen sen takia, ei sen takia, että se on vuotanut, vaan sen takia, että sinne on laitettu VD40, kun mä laihoin etupyörän laakerit, niin sen takia se on ton värinen. Mutta silloin mä kokeilin kyllä sitä ja se oli ihan niin kuin hyvän oloinen, mutta se on nyt ehkä ainoa, mitä ei ole vaihdettu. Vakaaja itsessään. Niin on tuo näkyy toi itse asiassa toi pusla tällä puolella. Tässä mulla on vähän kontrollointivaikeuksia tällä kanssa. Ihan väärin mun kädessäsi. Niin tuolla näkyy toi pusla. Mut se on ihan timmiä. Tää ei kyllä kolise toi vakaaja. Että semmonen. Pikkasen orastavaa lakkavikaa, niin kuin näissä aina on näissä brempoistosta tuosta keskikohdasta ylöspäin. Lakat on alkanut lähtemään. Vaatisi ehkä uuden lakkauksen se. Mutta tää on jarruremppaa ollaan tekemässä ensi vuonna, ei niinkään etupään osalta. Täällä on Ferodon palat, mutta ja levyt on ihan hyvässä kunnossa, mutta takapään osalta niin ne on aika murentunut ne palat, mutta niitä ei ollut viimeksi uusia mitään kunnollisia. Niin jotain Motonetin tarvikepaloja olisi saanut, mutta ne ei ole se juttu, mitä mä sinne laitan. Niin, se tehdään nyt ensi kesänä sitten. Joo, mennään tuohon vähän vertaille tuohon pöydälle näitä. Jos tästä ihan verrataan ne tosiaan, niin tää on tosiaan, kun mä tosi näytin, niin pusla on jonkun verran isompi, joka parantaa sen kestävyyttä kyllä kokoon kaikki kaikessa. Se Teslankin ongelma noissa alustaosissa varmaan on, että niitä ei ollut suhteutettu siihen auton painoon. Tiedän mistä ne oli ne ottanut, mutta siinä oli kyllä laskelma, että ne on mennyt pahasti pieleen noissa Model 3 ja Yssä ja sen takia ne on niin huonot kuin ne on. Niissäkin kannattaa käyttää parempia, sieltä löytyy Hardlineilta löytyy parempaa puslaa, mikä kestää, ja Whitelinella on nyt aika kova valikoima kanssa. Sähköautoihin myöskin, koska niissä tosiaan se paino tekee vähän sen, että niissä vaaditaan vähän järeempiä alustan osia. Eihän siinä ole mitään sinänsä ihme, että kyllä rekka-autotkin, kyllä niidenkin alustaosat kestää, mutta ne on tehty vähän eri tavarasti sitten kuin tämmöinen perus henkilöauton pusla ja näin päin pois. Mut joo, näissä nyt oli selkeästi, nämä on ihan letkut nää. Eli joka tapauksessa nämä nyt oli vaihtokunnossa, että meillä laitetaan toi toinen tonne paikalle ja näin. Siinä on nyt uudet koiranluut. Jos tarkkasilmäiset huomas, niin sinnehän oli jäänyt tänne oikeaan etukulmaan, niin 16 millin lenkkiä vain.
jolla mä pidin sitä vastaan. Mä etin sitä tuolla toisella puolella. Älkää unohtako työkaluja sinne. Ne aiheuttaa varmasti kolinaa. Tämä Mitohan on ihan tälleen käyttöauto. Ja se pyritään toki pitää siistissä kunnossa. Ja tämähän on täysin orkis hengessä, pois lukien toi pienehkö madallus, joka itsessään olisi mun tekemä. Ja se mitä tässä on tulossa huoltoja, niin jakohihnalla alkaa tulee aika täyteen. Se on 140 vaihdettu, että siinä on vasta 30 tonnia ajettu, mutta siinä on se 4 vuotta tulee kesällä täyteen sen vaihdosta, että se varmaan tehdään tuossa kesällä. Muuten tässä on perusöljynvaihdot ja näin, että tämähän on äärettömän halpa ylläpitää tämmöinen auto. Tässä nyt voi mitään. Tässä ei edes ole mitään kauhean kallista tässä autossa. Mutta joo, noiden muiden vehkeiden kanssa, niin ne on ehkä vähän silleen enemmän harrastekäyttöön tehtyjä. Ja ne toki esitellään kanavalla, jos vaan ihmisiä kiinnostaa. Että kommentoikaa tonne, että mitä te haluaisitte nähdä. Että tuossa harrasteautoissa se on vähän sille monimutkaisempaa koska kaikki on käytännössä vähän customia, mitä siihen joutuu tekemään, että se ei ole ihan näin yksinkertaista, että otetaan koiraluja ja vaihdetaan se tilalle, koska ne halutaan tehdä sitten vähän eri mentaliteetillä ne asiat. Mutta kommentoikaa, mitä mieltä olette ja tilatkaa kanava, niin ehkä voidaan alkaa esittelemään jotain oikeitkin vehkeitä. Että mennään seuraavaan videoon. Kiitos, moro!